lentokoneen nousevan kentältä. Samassa kiinnitin siihen huomioon, että tämä rätisevä ääni tuli tästä koneesta ja kone lähti välittömästi niin kuin painumaan alas ja kaarsi jyrkästi vasempaan ja juursveden päälle ja samassa se niin kaartaessaan painui jyrkästi. Syys-lokakuun vaihde vuonna 1978 muistetaan Suomessa synkistä uutisista. Lauantaina 30. syyskuuta Oulusta Helsinkiin matkaava Finnairin Super Caravel kaapataan. Saman vuorokauden aikana Hangon edustalla tapahtuu vakava veneturma, joka vaatii lopulta 10 kuolonuhria. Ja vielä samana sunnuntaina lentäjä menehtyy kuuma-ilmapallon maahansyöksyssä Tampereella. Valitettavasti murheellisia uutisia kiirisi lisää kohta uuden viikon alettua. Vuorossa on radion uutistoimituksen päiväkatsaus. Keskitymme tässä lähetyksessä pääosin Rissalan eilisiltaiseen lentoonnettomuuteen ja tänään jatkuneisiin etsintätoimiin. Onnettomuudessa kuoli 15 henkilöä. Utin lentoasema Kouvolan kaupungin läheisyydessä illansuussa tiistaina 3. päivänä lokakuuta 1978. Ilmavoimien kuljetuslentolaivueen DC-3-kone on valmiina lähtöön. Tehtävänä on lentää Kuopion kautta Helsinkiin. Kuopion Rissalan lentokentältä koneeseen nousisi 60. maapuolustuskurssin osallistujia. Syksyn pimeys vallitsee DC-3 lentäessä noin tunnin kestävää etappia Utista Rissalaan. Koneen päällikkönä ja ohjaajana toimii yliluutnantti Kari Halmetoja, perämiehenä ylivääpeli Seppo Raninen ja miehistön 3. jäsenenä mekaanikko vääpeli Heikki Mannila. Tunnukseltaan Delta Oscar 10 valmistui Oklahoma Cityssä vuonna 1943. Aiemmin Finnairin omistuksessa kone toimi sekä matkustaja- että rahtiliikenteessä. Finnair myi koneen Suomen puolustusvoimille vuonna 1970. Ilmavoimissa kone nimettiin presidentti Urho Kekkosen nimikkokoneeksi. Kello 20.49 Delta Oscar 10 laskeutuu Kuopion Rissalan lentokentälle ja rullaa terminaalin eteen odottamaan matkustajia. Maanpuolustuskurssi numero 60 jatkotapaaminen Kuopiossa. Tapaamiseen, jossa tutustuttiin muun muassa Rissalassa toimivaan Karjalan lennostoon, osallistui 11 henkilöä. Osallistujat olivat politiikan ja talouselämän vaikuttajia sekä korkea-arvoisia upseereita. Tuolloin SAK:n lakimiehenä työskennelleen Tarja Halosen oli määrä toimia tapaamisen emäntänä. Halonen kuitenkin jättäytyi pois viime tingassa lääkärin kiellettyä häntä lentämästä raskauden johdosta. Samana päivänä Kuopiossa puhujamatkalla vierailut kansanedustaja Kirsti Holming oli myöhästynyt paluulennoltaan Helsinkiin. Tavattuaan sattumalta kurssin osallistujia, joista 2 oli niin ikään kansanedustajia, Holmingille oli tarjottu mahdollisuutta lentää Helsinkiin kurssilaisten lennolla. Ohjeiden mukaan Holming olisi tarvinnut joukko-osaston tai ilmavoimien komentajan luvan koneeseen nousuun. Käytännössä vastaavanlaisissa tapauksissa arvovaltaisten matkustajien henkilöllisyyttä ja matkustusoikeuksia ei kuitenkaan oltu aiemminkaan tarkistettu. Lennolle nousee 12 matkustajaa. Kello 21.24 kone saa lennonjohdolta rullausohjeet. Delta Oscar 10 Kuopio. Lähtö Tiitotieltä 15. Rullaa lähtöpaikalle. Ilmoita, kun olette valmiina.
Kuopio, Delta Oscar 10, kiitotie 15, lähtöpaikalle, ilmoita. Delta Oscar 10, Kuopio, selvä lähtöön. Kuopio, Delta Oscar 10, lähdössä. Tullaan takaisin laskuun. Oikea nuija ei peuhaa. Delta Oscar 10, selvä laskuun. Valitse kiitotie. Ilmavoimien komentajan määräyksestä asetettiin 9-henkinen tutkijalautakunta, joka julkaisi selonteon onnettomuuden syistä alkuvuodesta 1979. Koneen päällikkö oli saanut tyyppikoulutuksen DC-3-koneeseen vuonna 1975 ja kelpuutuksen lennonopettajaksi vuonna 1976. Perämies oli saanut tyyppikoulutuksen DC-3-koneen ohjaajaksi vuonna 1977. Miehistön valmistautumisen lentotehtävään todettiin olleen kaikin osin moitteetonta. Tutkinta totesi koneen painopisteaseman olleen sallitulla alueella, riippumatta matkustajien ja muun painolastin sijainnista. Koneen saama säätiedotus perustui havaintoon kello 20.50, josta turman jälkeen kello 21.35 tehty säätilan erikoishavainto ei poikennut merkittävästi. Auringon oltua 26 astetta horisontin alapuolella vallitsi täydellinen pimeys. Tuulen nopeus ja suuntavaihtelut 10 metrin tuulimittarikorkeudessa olivat vähäisiä. Lentoon lähdölle ei sään puolesta ollut esteitä. Moottoreiden koekäytön jälkeen kone sai reitti- ja lentoonlähtöselvityksen, jonka jälkeen se viipyi lähtöpaikalla vielä noin minuutin ajan. Viivytys johtui todennäköisesti moottorihäiriötoimenpiteiden läpikäynnistä ohjaajien kesken, mihin kuljetuslentolaivuessa oli äskettäin alettu kiinnittää erityistä huomiota. Lähes välittömästi tehonvähennysten jälkeen oikean moottorin yhden sylinterin pakoventtiilikoneisto murtui irti. Ohjaamossa tehtiin päätös palata takaisin laskuun. Käytössä oli tarpeelliset lähestymiskartat, kiertolähestymisen minimikorkeuden ollessa 638 jalkaa.
Kone lensi nyt 400-500 jalan korkeudessa Kiitotien yläpuolella, ilmanopeuden ollessa noin 100-110 solmua. Miehistö sai mahdollisesti vaikutelman alkavasta moottoripalosta. Tässä vaiheessa ohjaamoon arveltiin sytytetyn valkea lisävalaistus. Kone oli nousussa, mutta hyvin matalalla. Arvioisin, että noin 100-200 metriä korkealla, kun se ilmoitus tuli sieltä. Tullaan takaisin laskuun. Oikea nuija ei peuhaa. Delta Oscar 10, selvä laskuun. Valitse Kiitotie. Tutkinta arvioi, että moottorihäiriö ei alkuvaiheessa vähentänyt oleellisesti oikean moottorin tehoa, josta syystä ohjaajan katsottiin päättäneen palata laskuun kumpaakin moottoria käyttäen. Kallistusnopeus toimivan moottorin puolelle oli aluksi rauhallinen ja kallistuskulma noin 20–30 astetta. Kallistuskulma kuitenkin kasvoi nopeasti, ollen kaarron keskivaiheella todennäköisesti noin 40 astetta. Kaarron aikana koneen nopeus pieneni ja se alkoi menettää korkeutta. Ohjaajan päätökseen palata laskuun kumpaakin moottoria käyttäen viittasi erityisesti tutkinnan havainto lievästi vaurioituneen oikean potkurin lapakulmien asennosta. Potkuri olisi ehtinyt täysin lepoutua, jos lepoutus olisi aloitettu pian paluupäätöksen jälkeen. Mikäli takaiskut imuputkistoon alkoivat kohta moottorihäiriön ilmaannuttua ja moottori ei ole antanut kaarrettaessa ohjaajan olettamaa tehoa, niin lepouttamattomana potkuri on lisännyt vastusta. Kuitenkin moottorihäiriön arveltiin pahentuneen vasta kaarron loppuvaiheessa, jolloin lepoutus olisi aloitettu, mutta vasta 3–5 sekuntia ennen veteen iskeytymistä. Tutkinta huomioi, että aiemmin syyskuussa 1978 koneen ohjaaja, yliluutnantti Halmetoja, oli palannut DC-3-lennolla laskuun niin ikään lepouttamatta lievästi tärisevää moottoria. Lennettäessä matalalla ja pimeässä, vakava moottorihäiriö edellytti nopeita päätöksiä ja toimenpiteitä. Keskittynyttä mittarilentoa oli omiaan häiritsemään erityisesti ne tehtävät, jotka lentokäsikirjan mukaisesti oli määritelty yksinomaan ohjaajalle kuuluviksi ja jotka edellyttivät katseen siirtämistä pois ohjaamisesta ja mittareista. Näitä olivat ainakin tehovipujen käyttö ja viallisen moottorin lepoutustoimenpiteisiin ryhtyminen. Muita mahdollisia häiriötekijöitä olivat vaikutelma moottorihäiriön laadusta, mahdolliseen moottoripaloon liittyvät toimenpiteet, ohjaamossa todennäköisesti käyty keskustelu moottorihäiriöstä, Kiitotien etsintä näkölennossa kaarron aikana, radioliikenne, Valitse Kiitotie. mahdolliset myötätuulipuuskat, jotka saattoivat olla voimakkuudeltaan jopa 30 solmua, sekä konetyypin pituuskallistussuunnassa epäselvä keinohorisontti. Tutkinta piti mahdollisena, että pimeyden ja ilman näkyvää horisonttia suoritetun lennon aikana ohjaajalle olisi aiheutunut harha-aistimuksia ja niistä johtuva asentotajun menetys. Näköharhaa edistävä tekijä saattoi olla edessä oleva maasto maavaloineen ja kaartosuunnan täyspimeys. Kaarrettuaan järven ylle suurin piirtein pohjoissuuntaan, koneen kallistuskulma vasemmalle kasvoi. Nopeus aleni ja kone menetti korkeutta jouduttuaan todennäköisimmin osittaiseen sivuluisuun. Ohjattavuus menetettiin ja Delta Oscar 10 syöksyi juurusveteen noin 40 asteen syöksykulmassa ja noin 30 astetta vasemmalle kallistuneena.
Lennonjohtaja oli aloittanut hälytyksen teon jo hetkeä ennen koneen veteen iskeytymistä. Putoamispaikka saatiin määritetyksi nopeasti silminnäkijöiden havaintojen perusteella. Ja putosi tähän selälle. Kyllä, noin 200 metriä silminnäkijöiden arvioiden mukaan tuohon suuntaan. Turmapaikka sijaitsee lentokentän itäpuolella Juurusvedessä, Siilinjärven kunnan ja Kuopion kaupungin raja-alueella. Koneen osat sinkoutuivat pääosin Kuopion kaupungin alueelle, upoten noin 5 ja osittain jopa 20 metrin syvyyteen. Tutkijalautakunnan johtopäätökset turman syistä. Onnettomuuden perussyyksi varmistui oikean moottorin sylinterin numero 5 pakoventtiilikoneiston murtuminen irti jo aikaisemmin syntyneestä väsymismurtumasta. Murtumaa ei tutkimusten mukaan ollut mahdollista havaita huoltotoimenpiteiden yhteydessä. Ohjattavuus menetettiin, eikä sitä ehditty palauttaa ennen veden pintaa. Ohjattavuuden menetyksen todennäköisiä syitä olivat ilmanopeuden aleneminen alkunousun ja kaarron aikana oikean moottorin häiriön seurauksena sekä ohjaajan huomion siirtyminen koneen ohjaamisesta moottorihäiriön aiheuttamiin toimenpiteisiin. Pimeys ja alhainen lentokorkeus edellyttivät keskittynyttä mittarilentoa, jota puuskaisuus vaikeutti. Ohjattua liukua ilmanopeuden nostamiseksi ei pidetty todennäköisenä. Oikean moottorin venttiilikoneistovian lisäksi muita onnettomuuteen vaikuttavia moottori- tai laitevaurioita ei tutkimuksessa havaittu. Osana onnettomuustutkintaa suoritettujen koelentojen perusteella tutkijalautakunta päätyi johtopäätökseen, jonka mukaan DC-3-koneen suoritusarvot tai lento-ominaisuudet yksimoottorilennossa eivät voineet yksinään aiheuttaa onnettomuutta. Tutkijalautakunta piti riittävänä lentokoulutusohjelmaa, jonka mukaan ohjaajat olivat saaneet koulutusta tutkittavan onnettomuuslennon mukaisiin tilanteisiin. Keskeisiä menetelmäohjeistuksia olivat koulutusohje tai lentokäsikirja eivät kuitenkaan määritelleet niitä moottorihäiriön rajatapauksia, joissa moottori on pysäytettävä jatketussa lentoon lähdössä, vaan tämä jäi yleisen tavan mukaan ohjaajan harkinnan varaan. Jolla tarkoitan sitä, että mitä siellä ohjaamassa tapahtui sen viimeisen 10 sekunnin aikana. Kuka teki mitäkin ja mitä siellä tehtiin ja mitä ehkä jäi tekemättä. Niin siihen ei kukaan pysty sanomaan varmaan vastausta. Miehistön mitä ilmeisimmin toimittua lentokäsikirjan ja muun ohjeistuksen mukaisesti oli ohjaajan suoritettava kriittisillä hetkillä toimenpiteitä, jotka edellyttivät katseen siirtämistä pois ohjaamisesta ja keskittyneestä mittarilentämisestä.
Vielä tutkintaselostuksen julkaisun jälkeenkin kuulosti siltä, että ilmavoimissa ei olisi nähty tarvetta puuttua ohjaamoiden työnjakoon. Tähän viittaa ainakin Ylen toimittajan uutisraportti. Huomio kiinnittyy myös siihen, että paluusta Rissalan kentälle ilmoitti koneen kakkosohjaaja. Ilmeisesti tästä syystä ilmavoimien komentaja, kenraalimajuri Rauno Meriö, onkin tehnyt päätöksen, jossa oleellisesti painotetaan koneen päällikön vastaavan kaikesta, mitä koneessa tapahtuu. Tutkijalautakunta oli kuitenkin havainnut kuljetuslentolaivueen käytänteissä puutteita, ja lautakunta esitti perustettavaksi pysyvän lentomenetelmien kehittämisryhmän lentolaivueen kutakin ilma-alusluokkaa varten.